Älä klikkaa pois. Tällä videolla on Paulin pelivideot pylly. Miau! Se on kissa Jusu täällä taas. Olen tänään kissa. Tänään ei olla hevosia, tänään ollaan kissoja. Miks? En mä tiedä. Koska nykypäivä on ihan perseestä, niin me katsotaan onnellisia nuoruusmuistoja. Nää on tosiaan asioita, mitä mulla on tallentunut tänne Google-kuviin vuodesta 2012 eteenpäin. Koska kun minä olin nuori, niin me ei oikeesti saatu tehdä niitä sometilejä ennen kuin me oltiin 13. Tai no meitsi vaan jolotti. Mähän olin 11 vuonna 2012, mutta ei mulla saanut olla Facebookia. Snapchat ei sinänsä ollut juttu. Miettikää, koko ala-asteen ilman sometilejä mä sain kutosluokalla älypuhelimen. Moikka moi, tää on mun Santun ja yhden Joni Hartikan Google Plus-tili. Ja täällä tulee olemaan mun ja Santun tarinoita aina. Älkää kysykö, miksi me oltiin ainoita ihmisiä, jotka oikeesti käytti Google Plussaan, koska mulle ei saanut olla Facebookia. Me upattiin Santun kanssa haamun tappotarinoita tonne. Tää oli traileri meidän Google Plus-tilille. Tosi hyvä. Hyvät grafiikat ainakin. 1000H Paintis. Tämä on Satu haamun metsästäjistä Jususta ja Santusta. Joo. Ykkösluku, kuinka kaikki alkoi? Ei ole kyllä kuunteleen tota kokonaan, mutta tässä olisi 14 minuuttia äänikirjaa vai Jusu ja Santtu 11. No, minä 11 vai mitä Santtu oli sit. Ei pitäisi olla näin vaikeeta. Santtu oli 8. Santtu, Jusun ja Santun haamuseikkailut osa 2. No niin, nyt meni mainokset liian graafista, liian väkivaltaista. Siinä on Santtu 2012. Sitten täällä oli Google Plusas pystyy editoimaan tälleen kuvia. Kattokaa nyt, miten eeppinen editti oikeesti. Siinä on meitsi. Onko samaa näköä? En oo muuttunut yhtään. Hienoja edittejä on. Mikä ihmeen syöpä mulla on tossa? Siinä on possukissa. Rauha hänen sielulleen. Siinä on ponsikoira. Ponsi on vieläkin olemassa. Ponsi on hyvä koira. Tässä on... Meitsi sai ekaa kertaa niinku Photoshopin. Niin tässä on meikäläinen. Mun muistaakseni se... Mun faijan tietokoneen mukana tuli joku versio Photoshopista. Niin mä tein tän silleen ja se on... Kuten näette, äärimmäisen tarkasti leikattu. Mä en näytä tätä turhan paljon mun... Niinku tällä videolla, koska tää on mun YouTube-kanavalla. Kansii käydä kattoon tietokonetesti, mut mun tietokoneen päällä siis oli kaatunut päärynä mehua. Tai mä sain semmosen läppärin, minkä päälle oli kaatunut päärynä mehua. Ja tää, okei, nää niinku videoefektit, mä tein siinä HP:n videon semmosessa webcam-softwaressa tai semmosessa. Mutta toi äänen lagaaminen, niin, ja ton videon lagaaminen, niin se johtui siitä päärynä mehusta. Moro, Jusu tässä. Mä en nyt eskele vähän tätä uutta konetta. Tää pitäis olla ihan hyvä uus kone. Ihan tehokaskin. Huomaa, että on ollut resoluutiot vähän erei, kun tää näyttää tältä mun ruudulla. Tää on hienot legot äijillä. Tää on ollut tosi tärkeä kuva. Jos siinä on bussipysäkki ja linja-auto. Huhhuh! Nyt on kyllä äijät. Nyt on rakennettu legoilla. Siinä on kanssa koira vahtimassa. Huomaa, että ollaan vuodessa 2012, koska kuvaputkitelkkari sale oli parempia telkkareita, tai on melkein 100% varma, että oli parempia telkkareita olemassa, mutta ei meillä ollut. Ei sitä ostettu ennen kuin se kuvaputkitelkkari niin kuin leipo. Austin ja Ponsi ja mun faija. Nyt lakki vittuun siitä. Ja jos tiedätte, mistä toi on kvootti, niin te ootte OG. Jos tiedätte, missä on, nyt lakki vittuun siitä. Se on makea Viljami mopoauto. Mä ja Santtu kuvattiin joku tämmönen. Olemme helikopterissa! Kuvaamme! Panssarivaunua! Hyvä video. Helvetin hyvä ja tärkeä video. Siinä on Santtu. Santtu and some bitch. Santtu alakerran muijis. Siinä on Pörri, rauha hänenkin sielulleen, rest in peace Pörri. Pörri oli siitä outo, että sillä oli, en muista oliko kaikista assuissa, mutta aika monessa oli ylimääräisiä varpaita. Niin, se oli aika paha, jos se kävi kynsin kiinni, mutta Pörri oli hyvä kissa. Tää on ihan helvetin vanha video, mä haluaisin tosi kovasti tietää, mitä tässä tapahtuu, kuunnelkaa. Vittu Emmi, älä työnnä!
mitä siinä tapahtuu, mut meitsi on siellä hoitamassa homman kotiin selvästi. Tämä oppasin uutena vuotena, tänkin voi löytää mun kanavalta. Täällä on vaan Jusu12V, että hyvää uutta vuotta. Siellä on Virpi. Siinä on meikäläinen. Siinä on Virpi taas. Hyviä kuvia Virpistä. Hyviä kuvia Virpistä. Siinä on pörrikissa taas. Siinä on makikissa taas. Rauha hänenkin siellä ollee. Maki kuoli taas joku vittu kuukausi takaperin. Ei oo edes uusi juttu, mutta rauha hänenkin siellä olleen. Yllätys kaikki Facebookin. Katso, että täällä on se mikki. Tässä vaiheessa mulla oli Facebook. Uppasin Facebookiin videoita. En tiedä, miten ero kasvattamaan yrttejä. Metsin pitäisi ruveta kasvattamaan yrttejä. Ei, kissan korvat, ei. Tämä on upannut joskus YouTubeen. Tässä on meikäläinen laskemas Pulkkamäessä. No niin, vanha video meni taas pieleen. Ei Ilonu. Vittu. Joo, että Joni syy. Juu, tämä on nyt osa kaksi silti. Joo. Nyt mä yritän pitää näppini erossa. Ei oo pakko. Okay. Huhhuh, HC-lasku, kattokaa miten iso mäki. Okei. On ollut YouTube-kontentti vähän erilaista aikana. Hei Jusu, milloin nyt pulkan läskyvideo? Huhhuh, mikä stuntti. Hyvä video on, hyvä video on. Mä muistan, tässä oli joku ihan hurja plotvisti oikeesti. Me mentiin niinku palauttaan tota Pulkkaa ja sit joku lähti juokseen meidän perään. Me mennään nopeesti sisälle. Sieltä tuli siis jotkut huuta, et hei, toi on meidän Pulkka. Vaikka mä oon aika varma, että se oli Santun Pulkka. Sitten ne lähti meidän perään. Ne kun mä äkkiä Juso! Tämä? Juso, äkkiä! Hei, Toto! Ei, näin päästiin niitä karkuun ja selvittiin elossa. Melkein kuoltiin. Ai täällä on joku vanha Minecraft-video. Ei saatana. Mun mielestä oli semmonen, että tää pitäis lataa koneelle. Katsotaas kauan tässä kestäis. Okei, me selataan vähän eteenpäin. Katsotaan toi ihan justiinsa. Siinä on meikä mandoliini taas. Yhtä komeena kuin aina. Hieno hattu päällä ehdottomasti. Moro! Jusu pelaa taas täällä viikonloppupelailua ja... Tää oli kun kuvattiin Frapsillä vielä. Ei ollut mitään OBS:ssa, okei ehkä oli OBS:ssa, mutta mä en ole ainakaan tietoinen niinku OBS:sta. Kuvattiin Frapsillä ja Bandicamilla. Ei ollut mitään Shadowplaytä, ei ollut. En mä tiedä, mulla on noin toi inventorikin ihan väk, miksi ne on tolleen. Ei mitä? Mikä oli mun hahmo? Kertaa. Ai että! Meitsi oli creeperi puku päällä, ai että, ja mun miekka ei oo ees invissä. Tää vittuu meitsi on puuhannu. Oi mitä? Okei, tämä video, tää on kivikaudelta. Mä en tiedä miltä vuodelta tää on, mut kattokaa kuin pieni tää on. Mä tiedän, että tää on täällä semi-uusien niin videoiden joukossa, mutta se johtuu siitä, että mä olin ottanut tän mun vanhalta puhelimelta tänä päivänä. Kattokaa tää laatu, mun mielestä on kuvattu jollain vanhalla nokialaisella. Siinä on Santtu. Siellä on mun faija. Ja me ollaan katsomassa telkkaria. Tää on jostain niin kuin ihan 2000-luvun alkupuolelta. Virpi. Welcome to the Facebook, Virpi! Welcome to the Facebook, Virpi! Oli kaksi heimoa, jotka sotivat toisiaan vastaan. He olivat Italia. Tää on Italian lippu. Mä en epäironisesti tiedä mikä maa toi on, niin mä vaan arvasin, joo Italia! No joo, Italia! Laiset.
ja amerikkalaiset. No tän lipun mä tiesin totta kai. Olemme pahasti häviöllä. Mitä teemme seuraavaksi? Me vedämme niitä saatanan italialaisia turpaan. Selvä, selvä. Ne pirun amerikkalaiset aikovat hyökätä. Ja meillä on pahoja miesongelmia. Mitä me teemme? Pahoja miesongelmia. Menkää tuohon autoon. Mene tuohon autoon tuolla. Kyseessä on hieno automalli sotoajoilta, jolla pystyttiin tuhoamaan kokonaisia tukikohtia. Piip, siirrytään autokameraan. Siis tässä on oikeesti jo high-tech effects. Tätä on oikeesti grindattu tätä videoa. Jonnet, en muista, kun tää kanava oli Jusu Joni. Hienon kuvan on tehnyt meille. Tilaa kanava. Siinä on meikä mandoliini. Komeena. Tuolla on diapologi. Jonnet, en muista diapoloi. Siellä on makikissa taas. Rauha hänen sielulleen. Se on taas makikissa. Onpa veikee ilme kissalla. Maki luonnollisessa ympäristössään. Alkuperäistä kanavagrafiikkaa. Hyvältä näyttää. Huomaa, että ei ole tehty paintis, koska tää on pikkusen vinos toi Jusu Joni. Tää on tää kuva. Tää on niin hyvä, mä oon niin monta kertaa naurannut tälle niinku vuosien myötä, että en mä sitä, kun mä otin tän kuvan, että joo, tää on vaan hieno kuva, missä on Santtu nosturikaan, mutta kattokaa tota virpiä tuolla taustalla, niinku se leijuu ilmassa noita etupalkkeja, joo, ja se on ihan dummy thick. Ihan dummy thick. Tässä on meitsi, kun mä olin 13. Mikä toi biisi on? Toi joku Martin Garrix-tyyli. Ja Razer Krakeni, tai että siinä on kyllä miesten mies. Tää ja pullas niin paljon bitches, että ette ees ymmärrä. Ai, täällä on me Hoplopissa. Tää oli joku luokkaretki. Mulla on kolikoteline tossa, tuskin näkyy. Mä muistan, me saatiin joku miljoona noita polehtia tuolla jostain syystä. Ai, täällä on FPPkin. Huhu. Mulla on tää Bemari. Oh. Mennään! Näin me oltiin siellä Hoplopissa. Mitä helvettiä? Mitä tää meinaa? Miks mä oon tehnyt tämmösen? Meitsi tekee tää se tulivuore, mistä tulee laavaa. Tää on niinku lamest reaction, mitä on ikin ollu. Onpa muuten paskasti sekoitettu. Me kaadetaan siihen vettä. Pois nyt sattua äkkiä. Mitä? Siinä on yksi mun ekoista puhelimista. Ei ihan ensimmäinen, mutta yli joku kolmas tai jotain. Jusu 13V, täällä on statsit. Ympärys, pään ympärys 55 senttiä. Meitsi ja mun faija. Mä oon faijan kanssa kattomassa telkkaria selvästi. Tää on tosi hyvä kuva. Niin jumalauta, pois! Moi! Santun kiusaus. Santu, mä halusin vaan sanoa, että älä poisko enää novia! Mikä vittu se on? Mikä vittu se on? Tuo Jusu ei saa, Jusu anna olla nyt! Jusu anna olla nyt, Jusu ei saa! Tässä kynttilä räjähti. Tää on pierevä. Tää oli niinku kuolemas, niin toi kuulostaa vähän siltä, kun se pieristää pian. Half sex. Te tiedätte, miksi tää on tallennettu tänne. Siinä on meitsi taas Militaru Gearéis. Komeena niinku aina. Ei, täällä on mun eka tietokone. Tai ei nyt eka tietokone todellakaan, mutta eka kunnon pöytäkone. Okei, mulla oli parit läppärit, mulla oli parit ripulipöytäkoneet, joku HP ja tommosen. Tässä oli mun semmonen eka niinku semi-OK-kone. Olihan tääkin ihan ripuli ja tuolla oli joku AMD Phenom
965 Black Edition. AMD Phenom 2 965 Black Edition. Mun mielestä se oli näin. Ja sit joku AMD HD näyttis. Joku ihan paska AMD HD näyttis. Ja silleen, ja sit vielä vedettiin Windows, se oli kova levyllä eikä millään SSD:llä. Löytyi vielä DVD-asemat ja tolleen. Tää se oli, sit mä heitin tohon 770 seuraavaksi kiinni, ja sitten FX835 ja tommosta. Pystyykö joku erottaa, mikä näyttis tää on tästä? Ehkä noista, tosta jostain pystyy sanoa. Mä en yhtään tiedä. Mutta oli ilmanen tietokone, niin siihen nähden se oli ihan hyvä. Täällä me ollaan ajan Santunkaa jollain tommosilla ilmeisillä. Miks tota sit kutsutaan joku sähkörata, mikä toi oli? Tuolla näkyy tuo kaulikana. Tässä oli meitsi, kun mä kävin helvetin kalliissa parturissa Helsingissä kerran. Ranskaa, nuu, random momena. Hienoja kuvia on piirtänyt. Yhtä artistinen ollut aina. Siinä on meitsi. Meikä mandoliini. Tää on kans ollut teema tää, että hiukset on aina liian pitkät. Kun ei jaksaa mennä parturiin, se on niin henkisesti raskasta oikeesti mennä parturiin. Siellä meitsi. Nää on näitä ihan ekoi live-striimejä. Siellä on Frapsi. Katsokaa Frapsi. Meikä mandoliini taas. Siellä on VU. Vähän pullee mies. Mä olin joskus vähän pullee, miettikää tota. Mulla oli tollon ADHD-lääkitys, niin meitsis tuli vähän läski. Rip Nugetti ja Pepe ja OnePlusan puhelin. Rip Pepe, rest in pieces. Siinä on Antti ja Antin henkinen ikä. Ihana Antti. Täällä on Antti! Antti pelaamassa alaikäisenä uhkapelejä. Antti, se tulee ihan just suutaan taas. Antti! Antti äkkiä! Anna jotain, kiitos. Noni, ota ulos. Euro 60, let's go! Noni, onnistunut. Joo, profitti. Paljon teit profitti. Kaks. Eiku en yhtä. Kaks. Eiku en yhtä. Häviö. Mä tein häviö. Täällä me ollaan Ruotsissa Antin kanssa. Siellä on Antti pallomeressä. Ihana Antti. 1H1. Täällä me ollaan menossa trekeille. Pepo ois halunnut mukaan. Täällä ollaan trekit. Täällä on minä ja Matti. Ihana Matti. Pus Matille. Siellä väitettekö, että nämä miehet ei ole homoja? Huhhuh! Tää on taas Pepe ja Nugetti. Oi Derpisenda! Derpisenda! Mä muistan, tässä putki vuotaa ihan homona. Toi putki oli niinku paskasti kiinni. Mä olin silleen, että vittu tää kuulostaa eeppiseltä, että pakko saada nää äänet videolla. Derpisenda. Siinäkin on Derpisenda, onpa se kaunis. Nykyäänhän toi derpi on varastettu. Tätä derpiä ei ole enää. Tässä on kans mun alkuperäiset avaimet derpiin. Niin tossa oli tommonen kakkaemoji, mikä pieri, kun sitä paino. Niin se katos, sitä ei oo enää. Mä hukkasin nää avaimet, mä en ikinä löytänyt niitä enää. Jouduin vaihtaa virtalukot ja kaikki. Tässä on mun vanha setuppi. Mä muistan, mä olin lampun jalasta tehnyt mikkiständin mun snowballille ja sit sukasta popfiltteri. Sit oli vaan dual screen ja sit... No switchi oli jo, mut ei ollut mitään telkkaria, mihin pistää sitä kiinni, niin dokki oli tuolla ja mulla oli 1060. Ja tää vanha pöytä vielä. Ja maailman paskimmat kajarit, mulla oli noit 3 paria. Ne hajos aina välittömästi, ne ei kestänyt 3 päivää pidempään. Sitten mua vitutti. Ois pitänyt kyllä pyytää oikeesti Jimsiltä rahat takaisin, mutta mä vaan aina pyysin uudet kajarit ja sit mä lopetin niiden pyytämisen, kun ne vaan hajos aina. Siinä on Bolavi. Bolavilla on tommonen napatyrä. Hauska Bolavi-fakta. Olavilla on napatyrä, mut eläinlääkäri sanottiin, kun se on pieni, että se ei ole niin paha, että sitä tarvis leikkaa, että se voi vaan olla. Eli siis käytännössä mitä toi meinaa on se, että sen sijaan, että tiiäks napa ois sisäänpäin ja siinä on reikä, niin se on niinku ulospäin. Tolleen. Goofy ass dog. Sallittu poliisiauto, eli siinä on Derpisenda. Mä olin niin gangsteri oikeesti. Niin gangsteri. Tässä on se silta, mikä on sallittu vaan mopoille, missä ykä kävi päälle. Siinä on Valkeakosken keskusta. Ai että kun on kaunis. Ai että kun on kaunis Valkeakosken keskusta. Minä Santtu ajelee. Derpin antenni. Hieno antenni. Mun mielestä Arsi teki to. Tää oli niin ihme. Mulla oli legit
ei pelkästään nää, mut mulla oli tämmönen Jonnen viinapullokokoelma, kun mä olin joku 15, ja mun mutsi ei ikin sanonut siitä mitään. Ihan ihme juttu, kun siitä ei niinku ikinä sanallakaan mainittu, että mulla oli vaan tyhjiä viinapulloja mun hyllyssä. Siellä on taas Derpisenda Sassin päiväkodilla. Tässä se oli vähän ennen kuin mä myin sen, oli noi Timelessin baarit ja noi kaikki. Ja katteekki vaihdoi. Olihan se ihan ruma paska, mutta oli se hyvä silti. Mut anyways, me heitetään nyt tää kurkku ja liukkari helvettiin ja ruvetaan kasaan mun kone. Mulla on vieläkin toi sama liukkari. Sitä ei vieläkään käytetty loppuun. No ei ihan vitun riittosaa. Ei tarvii melkein ikinä kyllä liukkaria, mut mulla on menakkaas. Meneekö tää ikin vanhaks? Mulla on vieläkin tää sama pullo. Pepe ja Ykä. Rauha Ykän sielulle. Rest in peace Ykä. Hei, siinä on meikä mandoliini ja Derpi. Alisan kanssa kuvaa videoa. Vittu, mä ollaan menossa kuvaamaan mukaan tätä vitun viritelmää. Näin tehdään meille hienot kuvausvalot. Minä ja Alisa tätä kuvaamassa meikkausvideo. Meitsi ja Nuulo! Meitsi ja Nuulo 22. Meitsi ja Paulin pelivideot. Ihana Pauli. Täällä on Paulin perse. Thick. Thick and juicy. Thick and juicy. Pauli. Huhu, vittu mikä perse. Ihana Paulin pelivideot. Suomen hauskin mies. MG-pojat, tänään me tehdään... Ai hitto, toi telkkari oli niin hyvä. Mä ajoin tota päin tuolilla, mutta toi maksoi joku 600 €. Se oli 55-tuumainen 4K Smart TV. Siinä oli niin hyvät noin kaikki smart-ominaisuudet. Oli helvetin kätevät kaikki. Siinä oli YouTube ja Netflixin appi valmiin siinä ohjaimessa. Ja kaikki noin YouTube-appit toimii helvetin nopeasti. Ja kuvan laatu oli 5/5. Mulla on ikävä tota telkkaria. Se oli käsirautahaasteet. Mun huone vittu alkaa olla jo joka Jonnen unelma. Mutta nyt me aloitetaan tämä. Siellä on meikäläisellä sängyssä tajuton käsirauta. Onneksi minulla on pizzan loppu. Voi vittu, tää pizza on kaiken tän rahan alla. Voi harmi. Vitsi, kun on vaikea saada tätä syötävää täällä. Vitsi, tää on vaikeeta tää elämä saa. Toi oli, kun kävin ostamaan Gromin, niin oli vähän ylimääräistä käteistä. Meitsi taas Nuulon luona. Siinä on kyllä mies kohillaan oikeesti. Mitä Jusu vapettaa alaikäisenä, what the hell? Tässä oli, kun mä pidin synttärit Hesburgerissa, niin mitä väki toi mulle lahjaksi. Tässä on meitsi hylly, näkyy ES-kokoelma, ES tehty lampun varjosti ja siellä on mun viinapullokokoelma. Veetikaappi ja sit valkoiset kraakkerit, ne on vaihtunut. Kattokaa, mullakin on CS-puukko. Mitä? Wow. CS-puukko! Meitsi ja ketsuppipurkki, meitsi ja bitches. Siinä on meitsi ja Onni, pieni Olavi. Mä ryypän pääsiäisenä, koska mä nyt siivoon sen oksennukset täällä lattialla. Vittua. Pieni Olavi ikinä. Kuin pieni voi Olavi olla? Honda Chrome ja lehmiä. Kattokaa, siellä on meitsi, Hurhuri ja Olli Urjalan makeistukussa. Melkein saatiin turpaan Urjalas. Hurhuri ei edes näy, ei se oikeesti ovi. Siinä se on. Hei Hurhur. Siinä. Meitsi ja itse legenda. Arto Lauri. Se on pitkä mies oikeesti. Arto on joku varmaan 2 metriä pitkä. Ei, tässä on se telkkari, kun mä hajotin se. Rest in pieces. Kattokaa kuin artistinen kuva. Siellä on Roope. Siellä on Roope. Tässä on Gromi, kun keulin sen ympäri. Vähän toinen vilkku ottanut osumaan, mutta ei paha. Piti uusi tango käydä hakemaan. Mä harmittaa, toi Timeless oli paljon paskempi kuin se alkuperäinen, mikä siinä oli. Täällä on vikoja kuvia Gromista. Nää näitä myyntikuvia. Rest in peace. Sitten tässä on vähän uudempaa gamer setupia. Tollon oli 3 screeniä jo. Ja no joo. Ei se nyt kauheasti on muuttunut. About sama se on vieläkin kuten. Siinä niin meikäläinen. Tää oli hyvä tuotantokausi mun mielestä. Oli aika paljon rahaa ja oli Gromia sitten. Oli Mondeo ja... Sitten oli hyvä tietokone ja kaikki. Oli bitches. Tässä on meitsi, kun täytin 18. Ai että, Ford Mondeo, oli se niin kaunis. Ja siellä on joku Toyota vetänyt vaan seinää päin. Tässä on se sama liukkari. Ai että, mikä paikka juo ES. Kattokaa tätä. Meitsi ja Ari siellä. Siinä on Ari suorittamassa Arin funktion, eli sytyttämässä asioita tuleen.
Sen arsi osoittaa kuuta. Mitä jo teet? Jos nää äijät tulee teet vastaan, niin ite kyllä pelkäisi. Tää Monde on takaspoileri, Jonne ei muista. Tää on aika tuoretta setuppia jo. Täällä on tää mikkikin. Meitsi ja pojat vähän veneilees. Tässä varmaan arsi kävelee nuotion yli, jos talataan joskus. Joo, arsi kävelee nuotion yli. Huhhuh, mikäs tuntti, huhhuh. Hyvä arsi. Meitsi ja Arja. Äijät vähän grillailee. Vähän grillailee. Me and Arsi and Remu. Sitten tämä tulipalo. Mä voin näyttää nää, kun se ei syttynyt, vaikka me yritettiin. Juu. Ei voisi peikata, että se ei räjähdä. Tässä on Mondeo sisältä, kun noi ledit toimii joku 3 päivää. Toi oli kyllä konfi kautta viisauto oikeesti. Tää on tosi siisti kuva, kun oli ihan tyyntä. Niin tolleen heijastui hienosti. Siinä on Bolavi, ihan helvetin komeena. Niin me varmaan lopetetaan tähän. Tässä oli aika monta onnellista niin kuin nuoruuden muistoa. Tosi monta. Mä oon istunut tässä yli 1,5 tuntia kuvaan tätä. Että tässä tulee varmaan aika pitkä video. Mut ei mulla muuta. Se oli Jussikalla täällä taas. Kiitos ja moi.